aurinkoista perjantai kevätpäivää ja ensimmäinen recap-videon paikka Sotku Oyn puolesta. Ja viime viikolla tämän piti jo aloittaa, mutta ei saatu sitten aikaiseksi. Ja kokeillaan tällä kertaa nyt paremmalla onnella sitten. Elikkä mitä nyt viikon aikana tässä on oikein käynytkään? Muutamia juttuja. Facebookiin liittyy ainakin niin kuin ensimmäiset jutut. Elikkä HTTPS-asetukset tuli käyttöön. Ja vähän parempaa suojausta siis käyttäjille tarjolla ja blogattiin siitä ja siitä tuli ihan hyvät kävijäpiikitkin sivustolle. Ja toinenkin juttu Facebookissa nyt itse asiassa ihan eilen tuli voimaan, että sivut pystyy kommentoida toisia sivuja, mikä on sinänsä ihan mielenkiintoista. Ja sen asetuksen, jos sulla on sivut hallinnassa itselläsi, niin pystyt helposti laittaa sieltä asetuksista päälle ja tsekkailla, miten se toimii. Kokeiltiin myös blogissa tossa, tai itse asiassa Ilpo kokeili vähän blogissa vähän tämmöistä rennompaa mielipidekirjoittelumeininkiä. Ei ihan niin sosiaalisen median liittyvää ja oli kyllä ihan hauskaa ja vapauttavaa vähän kirjoitella jotain erilaistakin välillä. Mutta katsotaan miten tästä jatkuu. Ensi perjantaina niin laitetaan taas video-recappia tulemaan, niin yritetään tehdä tästä hyvä tapa. Mutta eikä siinä ensi perjantai.